Rasmus Kainulainen, tuloksellisesti teille aika lailla just sellainen viikonloppu, mitä varmasti lähditte täältä hakemaan. Minkälainen sun mielestä tämä jälkimmäinen oluottelu oli? Ihan hyvä matsi meille. Hyvä startti saatiin ja hyvä alku tosiaan. Ja 9-1 taululla, niin pidon hyvä fiilis lähteä tästä ihan joulunviettoon. Niin, teillä nuo ottelualut ollut läpi kauden todella vahvoja, niin oli jälleen tänään. Tänään ensimmäisen kympin jälkeen 0-3 taululla. Ja oikeastaan missään vaiheessa teillä ei ollut tänään minkäänlaista pelkoa siitä, että Oulu saisi edes henkeä päälle? No näin pääsi käymään, että ei ollut aika tämä oli tosi hengetö Oulussa tänään, että saatiin hyvin oma henki päälle ja loistava peli meiltä. Tuossa viime aikoina on ollut tosiaan mielenkiintoista keskustelua tuosta Seinäjoen ottelusta ja mitä siellä tapahtui. Ja miten sitten itse näit tuon Wikstedin kanssa tapahtuneen kontaktin noin omasta näkökulmasta? Mitä siinä oikein tapahtui? Se, mikä tuossa tapahtui, niin mun mielestä se oli aivan puhdas. Että mun mielestä se vähän filmaili siellä. Että en osaa sanoa, pitää tarkemmin katsoa. Tuntuuko tällä hetkellä, että kun tätä keskustelua käydään ja sitten osa oli sitä mieltä, että sitä pelikieltoa olisi pitänyt tulla, niin nyt tällä hetkellä pitää jotenkin hieman pitää mielessä sitä, että tällaista on tässä taustalla, vai onko se millään tavalla vaikuttanut sun peliin? No ei sitä kai kannata hirveästi miettiä. Ilolla vaan mennään ja hymyssä suin, niin silleen tulee hyvä. Oilers tosiaan tämän ottelun jälkeen nyt sitten sarja kakkosena ainakin huomiseen saakka, niin minkälainen loppusuunnitelma tässä joukkueella ennen joulua kohti kun mennään? No nyt otetaan easy tässä pari viikkoa OT-jakso, lähdetään tuonne joulunviettoon tosiaan ja nautiskellaan ja juhlitaan ja hengitellään ja hymyillään. Kiitoksia Rasmus tästä ja oikein turvallista kotimatkaa. Kiitos. Niko Kvist, taululla tylyt lukemat Penni ajatuksistasi. No heikko viikonloppu oli, että ehkä tulee hyvä saumaa tämä joulutauko, että oli tosi heikko viikonloppu meiltä. Eilen teille ensimmäinen peli ilman yleisöä ja tänään sitten, no siinä oli se pitkä pelitaukokin totta kai, ja tänään sitten kotipeli, josta ei juurikaan kotietua ollut tänään niin kuin haettavissa, niin minkälainen kokemus kaikin puoli, miksei se oikeastaan se kone missään vaiheessa tänään lähtenyt käyntiin? No en mä kyllä, toki vastustaja on pallolla aika hyvä ja sitten kun eilen oli aika iso tappio eilenkin, niin alun 4-0 johto saattoi olla meille aika vaikea tuossa sitten. Että mun mielestä pallolla tehtiin taas ihan ok asioita, mutta ei oikein tulosta alulla näin. Jos nyt saisit jouluksi pyytää jonkun pelillisen lahjan tuolta joulupukilta, niin mikä se asia olisi? Niitä on varmasti paljonkin asioita, mitä Ossille toivoisit, mutta yksi asia, niin minkälainen pelillinen asia se olisi, mitä lahjaksi toivoisit? No ehkä semmoinen tasapaino pallolla ja pallottomana, että nyt on ollut paljon sellaisia, että hyviä tilanteita hyökkäyspäätä saa ja sitten kun tehdään joku virheratkaisu siellä, niin se kääntyy omiaan. Kun pitäisi olla meillä maalitaululla maali, niin se on vastustaja. Niin, sanoit tuossa, että nyt varmasti joulutaako tulee ihan hyvään paikkaan, niin mitä muita asioita, mitä nopeasti tulee mieleen, mitä pitää lähteä vielä parantamaan, kun lähdetään tavallaan sarjan huipennosta kohden? Niin en mä tiedä, me ollaan koko kausi nojattu aika paljon, että kehitetään meidän omaa pallollista tekemistä ja mä uskon, että sitä jatketaan, että ei se varmaan kannata lähteä yhtäkkiä vaihtamaan niitä teepoja, mitä ollaan otettu isoksi jutuksi tähän meidän rajoittamme. Ei muuta niin koko uutta kohdea ja kiitoksia kommenteista. Kiitos. Kiitos.